Joo, maistaa tätä saatanan absinttiä, saatanan. Katsotaan, mitä tää pärisee. Ihan jees tuoksu. Hetkinen, mä oon huijattu. Voi vittu, mä oon huijattu. Mua on huijattu. Saatana. Tässä on tämmönen muovitutti. Mitä mä... Totta. Ei. Ei kyllä mitään järin hyvää. Vaikka mä otin ihan pienet suuliset sit. Mitä? Perkele. Mitäs vissi? Lanttaa jotenkin veteen tuota. Tai jotta. Oi. Joo, siinä oli saatana muovikorkki päälle. Ja sieltä tuli vittu tippa kaksi kerrallaan saatana. Kyllä ihan jees, ei se mitään. Oli kyllä vahvaa raakana. Vaikka ihan pienet napsit otin. Mut ihan... Jälkeen maku on ihan... Ihan kiitettävä. No niin. Jees. Jatketaan harjoituksia saa.